No minä tässä hei. Tällä kertaa tehdään sipsejä ja kaljaa. Multa on pyydetty aika paljon jotain vegaaniruokaa ja pitkän pohtimisen jälkeen mä en saanut mitään mieleen. Mutta sitten mulle välähti sipsikalja veganismi. Siinä on semmonen aate, mikä voisi olla ehkä muakin varten. Joten lähdetään kaljasta liikenteeseen, koska siinä kestää vähän kauemmin kuin sipsien valmistamisessa, vaikka mä aika nopea panomies on. Ja sitten kun tehdään kalja, niin sitten mennään sipseihin luonnollisesti. Ensin kalja, sitten sipsit. Sitten nautitaan niitä yhdessä. Näin tää tulee menemään tää jakso. Joo, eikä mulla muuta. Mennään hommiin. No mitäs tähän kaljaan sitten tarvitaan? Ainakin sitruunaa, on hyvää hapokkuutta siitä sitten luonnollisesti maltaita ja hiivaa. Mulla on nyt tällä kertaa tämmöstä super mega hiivaa puhtaampaan käymiseen. Ja sitten me tarvitaan luonnollisestikin sokeria. Mulla on nyt tällaisia erilaisia sokereita, ihan perussokeria, hunajaa ja siirappia. Ja sitten me voidaan aloittaa kiehottamalla vähän kaljamaltaita. Tommonen kilon pussukkaa on ihan hyvä. Ja kalja täytyy tietysti myös maustaa jollain, että saadaan siihen semmonen uniikki maku. Ja me laitetaan nyt tommonen jämäpussi kokonaisia aniksia ja sitten pikkunen jämäpussi laventelia. Nämä mausteet voi ihan hyvällä omalla tunnolla kyllä jättää poiskin, että se melko voimakas kiljun aromi kyllä peittää aika hyvin kaiken tämmöisen hienouden kyllä sinne alle sitten. Mutta tämä me nyt voidaan pyöräyttää vähän sekaisin ja siirtyä sitten muihin askareihin sillä aikaa kun tää kiehuu. Ja tässä meillä nyt on näitä sitruunoita. Nämä sitruunat me siirretään sitten tällaiseen kippoon. Se kun menee tosta noin, niin se menee sinne sitten se sitruunamehu. Noin, mä laitoin ne sitruunat tonne purkkiin tosta. Puristaa siitä, niin se menee sinne. Sitten otetaan tää meidän käymisastia, että me voidaan siitä ne suurimmat pölyt vähän pyyhkäistä pois, mutta ei tarvitse desinfioida, että ei tässä myrkyssä tule mikään bakteerielämään kumminkaan. Ja sitten laitetaan toi meidän sitruunamehu tonne pohjalle, ja sitten siihen päälle laitetaan nämä kaikki sokerit, mitä me halutaan. Ja sokerina mulla nyt tässä on kilo siirappia, ja sitten on kilo hunajaa, ja kilo sokeria. Nämä kaikki sokerit voi olla ihan tämmöistä valkoista sokeria. Että mä nyt käytin tommosia vanhoja jämiä pois lähinnä kaapista. Laitetaan sitten vielä tommonen toinen jämäsokeri, mikä mulla tuo oli, niin saadaan prosentit sitten kohille. Ja tässä on nyt tää meidän mallasuute. Korjataan siitä hiukan proteiinivahtoa vielä pois, niin saadaan hiukan kirkkaampi liemi. Tää voi myös korvata ihan hyvin semmosella kaupan valmiilla uutteella, jos ei jaksa tällaisen ruveta keittelemään. Siitä tulee kans ihan hyvää, olen testannut. Ja sitten ei muuta kuin kaadetaan tää meidän mallasuute tonne vaan ämpäriin siiville läpi. Ja tässähän nyt tapahtuu se, kun me ei tätä mitenkään desinfioitu, niin toi lähes kiehuva neste, niin se kyllä tappaa suurimman osan kaikesta elävästä, mitä siellä on. Sitten sinne tulee se hiiva, ja se superhiiva kanta on niin voimakas, että se ei niinku oikein mikään muu mikrobi pysty sen kanssa siellä kilpailemaan. Niin mulla ei ole kyllä ikinä mennyt vituille, kun käyttää superhiivaa. No niin, ja sitten laitetaan vähän vettä tänne. Elikkä säädetään lämpötila semmoiseksi suunnilleen kädenlämpöiseksi, ja 25 litraa olisi tarkoitus näillä raaka-ainemäärillä laittaa tähän. Ja sitten ei muuta kuin hiiva vaan ämpäriin. Pieni pyöräytys, kansi päälle ja lukkokanteen. Tää rupeaa sitten iloisesti plupluttelemaan. Sillä voi mennä ehkä semmonen tunti, että se hiiva herää siellä kunnolla. Ja sen jälkeen pitäisikin olla aika aggressiivista plupluttelua sen vuorokauden ajan, mikä me annetaan tän nyt tässä olla. Ja sitten kun tää on vuorokauden tässä käynyt, niin sitten laitetaan kylmään, eli takapihalle tai parvekkeelle tai mihin tää nyt ikinä sit saakin laitettua. Niin se käyminen sitten hidastuu tarpeeksi, että me voidaan pullottaa tää. No niin, mulla on nyt tää vuorokauden ollut täällä ulkona viileessä. Että täällä on just sopiva viileä täällä ulkona, niin se on mukavasti pysähtynyt se käyminen. Tai ei pysähtynyt, vaan hidastunut radikaalisti. Eli nyt tää voidaan turvallisesti sitten laittaa pulloihin. Tää on hyvin simppeli homma, eli otetaan joku letku, mulla on ihan tommonen pullotusletku, imastaa siitä hiukan, mutta ei juoda kaikkea sitä, vaan otetaan silleen vaan, että se rupeaa virtaamaan. Sitten voidaan tähdätä se haluttuihin astioihin. Mulla on nyt tollanen lasikanisteri ja pulloja, mihin mä sen laitan. Mutta voi käyttää ihan vaikka tyhjiä limpsapulloja tai whatever, ei sillä väliä. Ja sitten semmonen huomio, kun ootte pullottanut, niin ne pitää ehdottomasti olla sen jälkeen kylmässä. Että jos se käyminen jatkuu täällä pullossa, niin sinne tulee tosi paljon painetta ja ne saattaa ihan oikeasti räjähtää ne pullot. Jos on epävarma, niin niitä voi vielä hiukan avata niitä korkkeja ja tasata sitä painetta, jos pelkää, että sinne tulee liikaa painetta. Mutta näillä sokerimäärillä, mitä mä nyt käytin, ja vuorokauden käyttämisellä, niin ei pitäisi tulla mitenkään kauheata painetta mun laskelmien mukaan. Mutta
jos käytätte eri määriä sokeria kuin minä, niin sitten täytyy olla tarkkana. Että on joskus käynyt niin, että on räjähtänyt ihan oikeasti pulloja ja se on aika kuumottavaa, kun yrittää niitä sitten availla ja pelkää, että koska räjähtää silmille. Et siinä kohtaa täytyy muistaa laittaa turvalasit päähän. Niin sillä sitten selvitään, kun rypiskelee, niin turvalasit siihen, niin se on sillä hoidettu. Mut joo, laitetaan tää nyt pulloihin ja takaisin kylmään ja annetaan olla pullossa semmonen vuorokausi vielä lisää. Oletko kyllästynyt lähtemään aamuisin töihin? Ei hätää. Ongelmaasi on nyt ratkaisu. Pikapanokalja. Uskomattoman nopeasti käytetty kalja, joka on niin tuoretta, että saatat jopa maistaa hiivan. Minäkin olin aiemmin vain tylsä rivi-insinööri, mutta kun tutustuin Pikapano-kaljaan, elämäni muuttui todella jännittäväksi. Ei koskaan tiedä, missä seuraavan yön nukkuu. Hehe. Pikapanokalja. Nyt myös XL-versiona. No niin, tässä onkin nyt tää ihan valmis tuote. Ei muuta kuin maistetaan sitten, miltä tää maistuu. Täytyy sanoa, että tää on oikeasti ihan hyvää. Pieni tollanen banaaninen aromi. Muistuttaa aika paljon Weihenstefania. Ja paljolla mä tarkoitan, että kyllä siinä nyt vähän mielikuvitusta saa käyttää, mutta samanlainen vähän semmonen banaaninen aromi. Oikein hyvä. Ei maistu läheskään niin paljon kiljulta kuin vois kuvitella. Ihan pikkunen semmonen turpohivan maku, mutta oikein hyvä. 3 tähteä. Kalja on nyt hallussa, niin voidaan lähteä sitten näihin sipseihin. Elikkä tässä on meillä bataatti. Se on bataatti. Sitten tässä meillä on lanttu. Kiinnostavaa. Ja kolmantena maartisokat. Näistä kaikesta me tehdään nyt sitten sipsejä. Bataatti ja lanttu me sitten ihan vaan kuoritaan. Me ei nyt käytetä perunoita tässä sipsien tekemisessä, koska niitä saa aika hyviä kyllä ihan kaupastakin. Mutta ne kaupan juuressipsit on kyllä ihan persereijän makuisia, että kokeillaan, jos me saatais näistä vähän järkevämmän makuisia. Ja sitten kun toi bataatti ja lanttu on kuorittu, niin ne täytyisi saada sitten ohkaiseksi siivuus jollakin tavalla. Kaikkein ilmeisin on tietysti tää veitsi. Otetaan veitsiä ja tehdään sillä tällaista liikettä. Raastirauta on kans yksi hyvä vaihtoehto, siinä on tommonen tossa. Sitten on tällainenkin. Tätä pyöritetään tässä ja sitten toi menee tonne. Mutta tehdään tää nyt tavalla, joka onnistuu varmasti kaikilta. Nimittäin kuorimaveitsi. Kaikilla pitäisi olla tällainen. Tässä ei oikeastaan mitään ihmeellistä ole tässä vaiheessa, että sen kun veistellään vaan tuolla kuorimaveitteellä tästä tollasia siivuja. Tällä pitäisi tulla aika helposti tollasia tasapaksuja. Niin siinä mielessä tää on parempi kuin veitsi, koska veitsellä on vaikea pitää niin, että ne kaikki on ihan samanlaisia. Ja jos ne on eri paksuisia, niin osa voi olla vähän raakoja ja osa jo rupeaa pikkuhiljaa palamaan. Että mä suosittelen tätä, tää on aika näppärä. Ellei sit omista semmoista mandoliinia, se mandoliini olisi vielä parempi, mutta mulla kai sellaista oo, niin mä vedän tällä. Ja sit laitetaan vaan öljy lämpeämään, eli me friteerataan nää, niin niistä tulee sipsejä. Joo, sillä se toimii. Ja öljynä voi käyttää ihan tämmöstä perusrypsiöljyä, mitä mä käytän. Jos nyt sattuu olemaan friteerausöljyä tai jotain, niin voi käyttää. Mutta ei mitään kylmäpuristettuja, koska ne palaa. Ja me voidaan tässä odotellessa itse asiassa laittaa toi lanttukin siivuiksi, koska miksipä ei. Turhaan me nyt kattellaan, kun toi tossa lämpee. No niin, tää on nyt tässä jonkin aikaa ollut. Sen verran, että me saatiin toi lanttu valmiiksi, niin testataan tikulla. Joo, se rupee kuplimaan. Se tarkoittaa sitä, että se on tarpeeksi lämmintä. Ja sitten muuta kun laitetaan pataatit sinne ensin kiehumaan. Että laitetaan semmonen kerros, että ne kaikki peittyy sinne öljyyn. Ei katsi liian täytejänkeä, muuten se menee ihan miten sattuu se koko homma siinä sitten. Tässä kun nämä paistuu, niin voidaan hiukan sekoitella niitä niin, että ne ei ole ihan kiinni toisissaan. Mutta ei niitä nyt niinku turhaan kansikkaisesti pyöritellä, muuten ne menee ihan ryttyjä ynnä muuta. Mutta näillä menee ehkä semmonen 3 minuuttia tai jotain. Sitten kun se väri rupeaa näyttää hyvältä, niin sitten ne on valmiita. Ei tässä kelloa kansi katsoa, kun ei ole mitään lämpömittaria tuohon öljynkään, että se vaikuttaa kans aika oleellisesti siihen kypsymisaikaan. Mutta mä suosittelen, että käytätte mieluummin vähän viileämpää öljyä kuin kuumempaa, koska nämä on niin ohkaisia, niin ne saattaa sitten palaa helposti. Ja sitten kun väri näyttää tommoselta hyvän kullan ruskealta, niin sitten ei muuta kuin siirretään nämä vaan pois tuolta erilliseen kippoon. Ja ei muuta kuin uusi satsi perään. Patatit on paistettu, sitten mausteeksi pikkuinen suola ja vähän pyöräytetään. Että me ei nyt laiteta mitään ihmeellisiä maustesekoituksia, ihan vaan sen takia, että me päästään nauttimaan sitä ihan oikeasta mausta. Eli nämä on nyt tässä. Me voidaan sitten siirtyä tuohon seuraavaan kasvikseen, eli lanttuun. Työvaiheet tässä on luonnollisesti ihan samat kuin tuossa bataatissakin. Eli laitetaan ne vaan tuonne friteerantumaan. Katsotaan, että on hyvä kullaruskea väri, ai että, ja kippo.
Tää lantupaistamisessa oli semmonen ero verrattuna tuohon bataattiin, että tää tarvitsisi olla vähän pienempi lämpötila siinä öljyssä, että tää kerkeisi rapeutumaan kunnolla ennen kuin tää rupeaa ottamaan väriä. Jos kokeilette, niin semmonen pieni ero näissä oli. Ja sitten vielä viimetteeksi tää maa-artisokka. Tässä on semmonen juttu, että tää tummuu tosi nopeasti sieltä, kun tää on leikattu. Ja siksi me tehdään tää nyt ihan tässä viimetteessä. Eli nopeasti vaan kuorimaveittelee siivuiksi ja sitten saman tien tonne öljyyn. Muutenhan tää onkin jo ihan tuttu kuvio. Hyvä väri vaan tosta noin ja sitten kippoo. No, se on semmonen. Näissä artisokissa on muuten semmonen ominaisuus, että sitten kun ne on paistettu, niin ne tarttuu toisiinsa aika helposti kiinni. Elikkä niitä ei kannata ihan kauheasti sekoitella siinä paistamisvaiheessa. Mutta nämä on nyt kanssa valmiita, pikkunen suola ja pyöräytys ja kippoo, niin me voidaan mennä tästä sitten vaikka vähän maistelemaan näitä ja arvioimaan, mikä on paras sipsi. Suolaisen makeat pataattisipsit ovat jämäkän kokoisia ja erittäin rapeita. Itse en pidä pataatista, mutta sipsinä tämä toimii oikein hyvin. 4 tähteä. Lanttusipsit ovat jääneet hieman löysiksi keskeltä ja maku on kitkerä. Matalampi paistolämpö olisi voinut parantaa rakennetta, mutta lanttu on silti kitkerä eikä sovellu sipsiksi. 1 tähti. Artisokka sen sijaan on erittäin rapea ja rakenne on oudon toffeemainen suussa. Maku itsessään on miellyttävä, jos siis tykkää artisokasta noin yleisesti ottaen. Paistoaika olisi voinut olla vähän lyhyempi, koska nämä rapeutuivat kauttaaltaan myös vaaleimmista kohdista. Persoonallinen maku, joka varmasti jakaa mielipiteitä, itse sanoisin 3 tähteä. Kaiken kaikkiaan en voi suositella sipsien kotona valmistamista sen sottaisuuden takia. Poikkeus on, jos olet jo muutenkin friterannut jotain tai omistat fritin. Noin, se oli semmonen jakso. Siinä tuli sitten vähän tutustua tähän sipsikalja vegekulttuuriin ja kyllä mä ihan tykkäsin tuosta kaljasta varsinkin, mutta muistakaahan juoda sitten kohtuudella. Joo, ei kai mulla oikeastaan sitten muuta. Se on moro. Minäkin olin joskus mettätöissä ja saatana ei ole hyvä mikään sekä siinä.